musiikki on ollut, voisi sanoa, aina mulle tärkeä. Se usein vie jonnekin. Silloin mä kaipaan eniten metsää, kun on ollut kiirettä, arki stressaa ja metsä on semmoinen turvasatama ja turvapaikka. Lapsesta saakka mä oon tottunut siihen. Meillä kotona annettiin hyvän tekeväisyyden meidän vanhat lelut ja vaatteet, niin se on se tavallaan lähtökohtaisesti, että haluaa auttaa niitä, jotka on kaikista huonoimmassa tilassa. Mun mielestä hyvä elämä on sellainen, että etsii sitkeästi sitä omaa polkuaan, kulkee sitä rohkeasti ja seisoo niiden asioiden takana, joita oikeasti arvostaa. Mä haluan nähdä koko ajan eteenpäin. Kyllä mun mielestä kuolemaa pitää miettiä. Mä oon miettinyt aika paljonkin. Kuolema korjaa sen, mä tiedän. Mulle se ei ole mikään semmoinen pelottava asia. Mä haluan myös sitten kuoleman jälkeen, että mitä mulle tapahtuu ja mitä mun omaisuudelle tapahtuu. Mitä mä toivon sydämestäni, että mikä osa mun omaisuudesta ei aiheuttaisi riitoja. Kannattaisi miettiä testamentin tekemistä juuri siitä syystä, että ei voi koskaan tietää, että lähteekö täältä huomenna vai 50 vuoden päästä. Se on varmaan elämän yksi suurimpia arvotuksia. Mä haluan mun testamentissa varmistaa sen, että mun arvostama asia jää myös tuleville polville. Sillä rahalla, mikä meiltä jää, niin ostetaan niin sanottu perintömetsä, koskematon ikimetsä, jossa on eläimille ja ihmisille tilaa. Mä testamentaan tietyn prosenttimäärän mun varallisuudesta nimenomaan lasten ja tyttöjen auttamiseksi kehitysmaissa. Mä haluaisin varsin ehdottomastikin, että mun soittimet jatkais elämää mun jälkeen ja niitäkään ei viedä mukana, mutta en pitäisi kummallisena sitäkään, annan sen eteenpäinkin. Semmoiseen tarkoitukseen, missä se luo hyvää jollekin tai joillekin ihmisille. Vaikka mun oma elämä päättyy, mutta jos se tarkoittaa sitä, että mä pystyn silti mahdollistamaan jollekin toiselle ihmisarvoisen elämän tämän testamentin kautta, niin onhan se aika lohdullista.